Peltarit kuuluu hintaan. Aina kun Markulla on hepuli, niin mä pistän sen tonne rauhoittumaan. Ja sit tuntuu, että me ei saada yhtään mitään tehtyä, että on niinku ihan... Me ei ole tehty mitään siitä kaikesta, mitä me halutaan tehdä. Me ollaan nukuttu siis toisin sanoen tästä vuodesta vajasta 7 kuukaudesta 4 kuukkelissa. Ja me yritetään myös nukkua pihalla. Tämmöstä niinku tosi kliinistä nurmikkoa ja Markku silloin vielä leikkasi sen. Set videot edelleen on se juttu. Niin minun tukkani on muuttunut vaaleanpunaiseksi. Ihan sika hyviä. Sammakoita, rupikonnia, palokärki ollaan nähty. Kuultiin, kun sieltä niin lähestyi meitä joku semmonen, niin kuulosti, että se meni sille niin tum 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 tum. Mä oon ihan varma, että se on villisika ja sit mä nousin ylös ja Markku nousi seisomaan ja sit me oltiin siellä niin valmiina säikäyttää sitä. Mikä tämä on? Mikä se on? Tämähän on ilmiselvää. Se, joka arvaa, että mikä tää on. Joo, aika hyvin. Jos joku arvaa, niin se on aika hyvin, sanotaan näin. Onko se meditaatiokoppi? Vois olla. Vois olla. Mitä siellä tehdään? Uusi vientituote. Vientituote. Paljon se maksaa? 5 tonnia. 5 tonnia. Joo, se maalataan hienon väriseksi vielä. Niin. Kuuluuko noi kuulusuojelmat kuuluu jo mukaan? Joo. Ne tulee mukana. Joo. Peltarit kuuluu hintaan. Joo. Siellä istutaan hiljaisuudessa ja meditoidaan. Ei kastu, jos sataa. Ja se on niinku tämmönen minimalismin huipentuma. Joo. Markku aikoo muuttaa tänne. Todettiin siis tämmöstä me kyllä tarvittais tämmöstä niinku rauhoittumiskoppia. Joo. Markku on, aina kun Markulla on hepuli, niin mä pistän sen tonne rauhoittumaan. Mut kaikki pohtii, että ei Markulla ole ikinä hepuli, mut kyllä sillä itse asiassa on. Onko se joskus hepuli? Ei joku joka päivä rauhoittuu täällä tarpeeksi. Tää oli nyt myyntipuhetta vaan. Joo. Kuuleta huijausta. Okei, mä jätän sut nyt siihen. Moi moi! Raskit on täällä vartin välein. Niin, joo. Mut ne on ihan rauhallisia. Ai niin, just sen takia. Niin. Katso sisu. Meditaation mestari. Niin. Sähän Spugelsen. Joo. Sä kyllä meditoit huusissa. No huusikin toimii toisaalta. Joo. Meditaatio. Lähdekö sinne? Joo. Okei. Joo. No joo, meidän huussi kyllä niinku, sehän käy oikeastaan semmosesta niinku meditaatiokopista. Se on tuolla niinku tai mäen päällä tuolla noin mettän reunassa ja siellä kuuluu ainoastaan lintujen sirkutusta ja muuta. Joo. Noniin, mutta mitä mä ajattelin tällä videolla tehdä, niin kertoa vähän meidän kuulumisia ja kierrellä täällä meillä kotona. Koska se tekee mulle aina hyvää ja siis me just yritettiin Markun kanssa pohdiskella, että mitä me ollaan tehty viime viikkoina. Ja jotenkin siitä ehkä syntyi tämän videon teema, mikä on semmonen, että miten niinku sitä, etenkin kun on tämmönen, niinku, meillä on ihan hirveästi kaikkea mitä me halutaan tehdä, me ollaan tosi luovia ja ideoidaan koko ajan uutta. Ja tuntuu, että me ei saada yhtään mitään, ja halutaan tehdä myös rauhassa. Ja sit tuntuu, että me ei saada yhtään mitään tehtyä, että on niinku ihan, me ei ole tehty mitään siitä kaikesta mitä me halutaan tehdä. Ja kuitenkin kesä on jo niinku näin pitkällä, että mihin se aika vaan on mennyt ja me ei ole myöskään levätty taas hirveästi. Me ollaan yritetty kauheasti kyllä levätä ja harjoitella sitä. Ja olemme siinä oltu ehkä onnistuttu paremmin kuin aiemmin kyllä, joo. Ja silti tuntuu, että me ei olla niinku ehty tehdä mitään kaikesta. Että me vaan niinku nähdään jotenkin kaikki se, mitä me halutaan tehdä ja ei ole tehty. Ja sitten se mikä on tehty, niin se vaan niinku unohtuu heti kun sen on tehnyt. Ihmismieli on siitä jotenkin niinku omituinen. Pitäisi osata nähdä kaikki mitä on saanut aikaiseksi ja ei ainoastaan koko ajan sitä mikä on vielä tekemättä. Vaikka siis osaltaan se on ihanaa, siis meillä on suuri into tehdä, siinä se on. Mutta sitten iskee semmoinen ahdistus, että aika loppuu ja kesä menee ja kaikki on vielä tekemättä, mitä me halutaan ehtiä saada aikaiseksi. Mutta aloitetaan nyt vähän kuulumisilla. Istutaan tähän kivellä vaikka. Itse asiassa tänään on tasan 5 viikkoa siitä, kun me tultiin kotiin reissusta. Mehän oltiin päivää vaille 3 kuukautta reissussa. Se on meidän pisin reissu, missä me ikinä ollaan oltu.
Ja no joo, okei, sitten tommosen niin noin pitkän reissun jälkeen, niin ensimmäinen viikkohan tyyliin meni siinä, että me kotiuuduttiin, että me jotenkin vaan ensin filisteltiin kotona olemista ja sitten tietysti meidän piti purkaa kaikki tavarat. Siinä meni yhteensä useita päiviä ja siivota toi pönttöasuntovaunu ja kuukkeli ja käydä kaikki ruokajutut läpi, tiskata kaikki asiat. Meillä oli siis 3 kuukauden tietysti pyykit. Sitten me käytiin siinä, me tultiin siis juhannusta edeltävänä tiistaina, niin juhannusviikonloppuun me oltiin mökillä. Ja oikeastaan varmaan 2 viikkoa meni, niin pikemminkin viikon sijaan 2 viikkoa kaikkien mökkeillä ja muun lisäksi meni siinä niin kotiutumisessa ja kaupankäynnissä ja siihen, että niin orientoitu taas kaikkiin työjuttuihin, vaikka oltiin tehty töitä reissussakin, niin sitten kuitenkin tietyllä uudella tavalla taas täällä kotona niihin. Ja sitten pyykkirumpa siis, sen lisäksi, että oli ne 3 kuukauden pyykit, niin sitten meillä hajosi pesukone siinä aika pian ennen kuin oltiin saatu pestyä ne kaikki reissupyykit. Niin sit se hidasti sitä touhua, piti mennä hommaamaan uusi pesukone ja sitten me ei oltu tyytyväisiä siihen eka-ostokseen, niin sitten me mentiin vaihtaa se toiseen ja näin. Mut nyt on vihdoinkin silleen oikeasti kaikki ne saatu tehtyä. Ja me ollaan, no tässä niin viikkoa on ehkä vähän haitannut se, että Markku satutti selkäänsä silloin joskus, ehkä siitä on varmaan yli 3 tai 4 viikkoa, kun se satutti selkäänsä ja me ei olla sit voitu tehdä mitään hirveän niin kuin raskaita juttuja ja ollaan mietitty, että onneksi me ei oltu nyt sitten lähdettykään nyt heinäkuussa tuohon katon rakennukseen, koska se olisi sitten ollut tosi paha, että Markulla on se selkä kipeä samaan aikaan, kun on se katon teko kesken. Niin se nyt on sinällään semmoinen onnettomuudessa. Ja ollaan me kuitenkin, niin nyt mä yritän miettiä, mitä istua tässä ja pohtia, mitä me ollaan tehty. Me ollaan 5 viikon aikana kotiutumis- ja pyykkirumpien lisäksi aittaan tehty aika paljon sisäjuttuja, pientä nikkarointia, rakentamista, sisustettu. Me ollaan pihalla tehty pihahommia, kitketty, nautittu meidän mansikkasadosta, poinnettu punaviinivarjoja, istutettu asioita. Me ollaan pinottu klapeja tosi paljon. Sitten meille tosin tuli 30 kuutiota uusia klapeja, niitä ei ole vielä pinottu. Me ollaan siirretty 1 kokonainen hirsipino. Me ollaan muutenkin siivottu puutavaraa, suojailtu asioita, paranneltu suojauksia. Mä oon siivonnut piharakennuksesta 2 huonetta tai semmoista niinku varastohuonetta. Me ollaan tehty töitä. Me ollaan suunniteltu ihan sairaasti juttuja ja sekin on semmoinen tosi petollinen asia, että edelleenkään me ei osata antaa sellaiselle suunnittelu- ja ajatustyölle tarpeeksi arvoa ja nähdä sitä, kuinka paljon aikaa siihen menee ja kuinka tärkeä osuus se on kaikkea. Suunniteltu uusia työjuttuja. No nyt viime aikoina me ollaan valmisteltu, että meillä on 3.8. meidän ensimmäinen tämmönen niinku puhumisjuttu tuolla Keravalla semmoisilla asumisen festareilla. Se on maksuton se niinku tapahtuma ja se meidän esitys, niin sinne saa tulla kuuntelemaan. Me kerrotaan siellä meidän talotarinaa ja meidän ajatuksia talon siirrosta ja asumisesta ja vähän ehkä elämisestä muutenkin. Katsotaan, se on vain 45 minuuttia, niin me jännityksellä nyt kun me valmistellaan sitä, niin me katsotaan mitä kaikkea siihen mahtuu sitten ja mitä me otetaan mukaan siihen esitykseen. Se on tosi lyhyt aika loppujen lopuksi, koska olisi niin paljon kaikkea mitä haluttaisiin kertoa näistä aiheista. Me ollaan nikkaroitu. Mä oon aloittanut useamman maalausprojektin ja maalannutkin monia asioita. Markku on korjannut autoja. Mitähän muuten? Me ollaan siivottu, sisustettu pihaa, tai miten se nyt sanoo, ulkoistettu pihaa. Nukuttu koko tää aika. Kukkelissa 1 yö me nukuttiin aitassa silloin heti kun oltiin palattu kotiin, koska meillä oli niin sotku kukkelissa, niin nukuttiin se siellä, mutta ja 2 yötä me nukuttiin pöntössä, mutta muuten me ollaan nukuttu kukkelissa. Tänä vuonnahan me ollaan nukuttu siis toisin sanoen tästä vuodesta 7 kuukaudesta, vajaasta 7 kuukaudesta 4 kukkelissa. Et tänäkin vuonna veikkaan, että puolet vuodesta on
kelissä vietettyä, vaikka meillä on meidän aitta. Tai voi olla, että me siirrytään pönttöön nukkumaan kohta vihdoinkin. Se on ollut meillä tässä niin 5 viikkoa projektina. Siirrytään nukkumaan pönttöön ja me yritetään myös nukkua pihalla. Useammankin yön tässä. Nyt on kivoja, lämpimiä, sateettomia öitä luvattu. Voitaisiin tehdä niin. Me ollaan treenattu aika paljon. Me ollaan otettu paljon kuvia ja nautittu kesästä. Ja mä oon ommellut jonkun verran modeilun vaatteita ja editoinut vähän sen kuvia ja videoita, muitakin kuin työjutskiä. Vilailtu asioita. Rapsutettu hukkaa, kuten näkyy. Siis jo hukka on nukkunut kotiin tulosta asti jo koko ajan pihalla. Ne ei edes ole halunnut aittaan. Niin ne, vaikka tää aitan oven auki, niin ei ne halua mennä sinne. Niiden mielestä pihalla on niin ihanaa. Me ollaan nautittu luonnosta siis tosi paljon, kaikista asioista, mitkä kukkii. Ja meidän piha, meidän piha on siis, se ei ole koskaan ollut näin ihana kuin nyt. Että silloin kun me ostettiin meidän talo silloin 2020 kesällä, niin silloinhan tää koko etupiha, tää oli semmoista niinku tosi kliinistä nurmikkoa ja Markku silloin vielä leikkasi sen. Me saatiin tää talon mukana ruohonleikkuri, niin Markku silloin leikkasi nurmikkoa. Ja sit sen jälkeen me ei olla koskettukaan tähän nurtsiin täällä. Ja tää on muuttunut tämmöiseksi ihanaksi niinku villiniityksi. Ja täällä kasvaa ihan hirveästi niinku erilaisia kukkia eri kohtaa kesää. Ja meidän kirsikkapuut, mitkä me ollaan itse istutettu tähän, niin ne on alkanut vihdoinkin saada vähän kokoa silleen, että ne näyttää muultakin kuin semmoisilta pikkutikuilta. Että tää näyttää vähän tämmöiseltä niinku niittypuistoyhdistelmältä. Ja meidän istutut marjapensaat on kasvanut tosi paljon ja tää niinku on ihan sairaan ihana tää koko meidän pihapiiri. Mitähän muuta? Me ei olla paljoltu kertaakaan nyt kotiin tulon jälkeen vielä. Se vähän harmittaa, me ei olla ehitty tai sitä otettu meidän listalle. Mä oon myös vähentänyt somettamista. Tai siis mä en hirveästi silleen somea selaile muutenkaan, mutta mä oon nyt storeillut Instagramissa juurikaan. Itse asiassa se loppui meidän reissun aikana, koska jotenkin kun mekin niinku uuvuttiin tosi pahasti ja sitten kun on yrittänyt niinku tavallaan valikoida, oikeasti miettiä, että mitä haluaa tehdä, koska ei ehdi tehdä kaikkea elämässään, niin että mitä jättää pois, ja me ollaan jätetty pois viimeisinä vuosina paljon meidän yöunia, mikä ei sitten ole hyvä juttu ja se kostautuu, niin mä oon nyt sitten päättänyt, että mä karsin niitä storeilua. Ja se on silleen niinku tavallaan sääli, koska me haluttaisiin elää kuitenkin meidän omilla jutuilla, mitä me tehdään, mutta ei Instagramin storit ole valitettavasti sitä, millä niinku, tuntuu, että se ei johda mihinkään. Ne ei ole sitä, millä mä haluan, niinku, missä mä oon niinku paras. Ja mä haluan luoda niinku laadukasta ja ajatonta sisältöä. Ja ne storit, jotka on siellä 24 tuntia, niin mä jotenkin ärsyttää se suorastaan. Mä toivon, että tässä näin kun me niinku antaa ajan vähän kulua, niin mä toivoisin, että Instagramin storit katoaisi. Mä toivoisin, että TikTok kaatuisi ja tulisi jotain niinku muuta, että kaikki tulisi YouTubeen katsoa meidän videoita ja loppui akku. Mutta siis niin, mä toivoisin, että some muuttuisi semmoiseksi niinku meille mielekkäämmäksi. Ja yksi mitä mä muuten vihaan on pystyvideot. Mä vihaan sitä, että tällä hetkellä pystyvideot niinku vallottaa somea ja kaikkea, koska ei me nähdä maailmaa semmoisena kapeana niinku pystynä, vaan me nähdään maailma laajakulmana. Niin mä niinku, mielestäni se on jotenkin tosi surullista ja ärsyttävää, että kaikkialla semmoiset pystyvideot ja semmoiset niinku hysteeriset videot edelleen on se juttu. Joo. Ja että ihmiset ei niinku jaksa katsoa mukamassa muuta, paitsi että mä oon eri mieltä, kyllä ne jaksaa. Ja niin ja sit mitä vielä viime aikoina on tapahtunut, niin minun tukkani on muuttunut vaaleanpunaiseksi. Tänään se on myös tämmönen erittäin pitkä. Ja joo, tää on ihan sairaan ihana. Mä oon sitä asti, kun mä uskalsin vihdoinkin värjätä vaaleaksi mun tukan silloin 3 vuotta sitten, niin siitä asti mä oon myös haaveillut tosta hattarapinkistä. Mut sit mä oon tykännyt siitä niinku ihan vaaleasta niin paljon, että sit mulla on niinku aina, mä oon vaan lykännyt sitä eteenpäin. Ja ei ois pitänyt, koska tää pinkki on kyllä niinku, en tiedä, tää on niin ihana. Musta tuntuu, että tää on nyt mulla jäädäkseen. Mun kuuluu olla hattaratukkainen. Ja sitten niin ja yksi hauska juttu tapahtui ihan tossa niin viime viikolla, että meidän yksi video
meidän talonkasaus, Höpsö talonkasauskooste, siksi minä sitä kutsun, niin siitä tehty lyhyt versio yhtäkkiä päätti Facebookissa levitä. Jostain niin se levisi ympäri maailmaa, siis ympäri Eurooppaa ja Japania, Jenkit, Kanada, Islanti siis. Niin ainakin niin noista kaikista ihmiset kommentoi ja jakoi sitä. Ja siinä on yli 750 000 katselua. Eli toisin sanoen yli 750 000 ihmistä on nähnyt meidät nakupelleinä, niin se oli meistä semmoinen ihan hauska, hupaisa juttu. Ja se oli siitä myös mielenkiintoista, että se on siis meillä ei ole ikinä mikään video levinnyt noin laajalti, että meidän ennätys tähän asti on joku 250 000. Mutta, ja siitä on jo, olisiko siitä yli 10 vuotta. Ja toi, niin kuin, että sillä on 750 000 katselua, niin siis sillä ei ole niin mitään merkitystä yhtään millekään. Ei me saatu juuri yhtään lisää seuraajia, kukaan ei, niin kuin, siis ei siitä ollut mitään silleen oikeasti hyötyä, niin sekin oli vähän, se oli ihan mielenkiintoista huomata, että some on niin kuin mennyt paisunut niin semmoiseksi, että siis siihen pitäisi tulla varmaan monta miljoonaa, että se niin kuin jotenkin merkitsisi jotain. Tai näin, en tiedä, mutta silti se on ihan hauska. Se oli meille semmoinen suuri ilonaihe, että noin moni on nähnyt meidän nakuna. Sitten kun me hihuloidaan täällä pihalla nakupelleinä ja tosta ajaa auto ohi, niin sitten mä aina jostain karkuun, niin sekin on semmoinen, sit se aina naurattaa hirveästi se semmoinen, että on ihan silleen, niin heti ensimmäinen reaktio on semmoinen auto tai kävelijä äkkiä piiloon. Ja sitten kuitenkin me postaillaan someen noita meidän juttuja, mutta se on ihan eri asia. Joo. Nyt mä voisin mennä vähän kiertelemään meidän pientä valtakuntaa. Mä seison tässä meidän megakivellä. Tää megakivihän tosiaan alun perin sijaitsi tuolla meidän talon ns. Niinku alla. Ja se oli ollut meidän palaneen talon alla. Ja sitten kun tehtiin perustuksia, niin mä otin sen sieltä. Eikö itse asiassa se, joka teki meille ensin kaiva kuopan tohon ja teki soraton tutskan. Meillä oli 2 päivää siis oikea kaivinkonekuski, niin hän otti sen kiven sieltä ylös. Mutta mä sitten siirsin tuolta talon luota sen kiven tähän näin. Niin tää on nyt tämmönen pihakivi meillä, missä me aina istuskellaan ja siis kukka istuskelee tässä ja tää on tosi kiva. Joo, tää on tämmönen tähystyskivi usein meillä. Täällä näyttää nyt täältä. Tässä meillä on tämmönen. Tässä me makoiltiin muun muassa, kun viikonloppuna satoi tosi paljon. Viikonloppuun tuli yhteensä joku, olisiko ollut 33 milliä lauantaina ja sunnuntaina, niin sunnuntaina me makoiltiin tässä tämän varjon alla. Se oli tosi ihanaa. Tuolla ton varjon luona on pupujen ulkolukaali. Siellä ne on nyt ollut oikeastaan koko tämän 5 viikkoa. Aika lailla paitsi kun me ollaan lähdetty johonkin, niin ne on tullut usein mukaan. Ja tässä on meidän muinainen kivikehämme. Kylpäämme on paikoillaan ja syreeni on ihana, se on kasvanut ihan sairaasti. Nyt taas viime vuodesta me katsottiin kuvia ja silloin kun me ostettiin 4 vuotta sitten meidän talo, niin siis se oli ihan sikapieni. Siis se oli niinku tyyli semmoinen ton kokoinen pieni pallo tossa ja sit tätä menoa tuntuu, että sit jos istuu tuolla keinussa, niin ei melkein näe enää aittaa sen syreenin takaa. Et joku päivä se varmaan on aitan kokoinen tossa varmaan ihan lähivuosina. Ihan mega isoksi kasvanut. Ja Hippiäinen on siinä paraatipaikalla. Kukkeli on itse asiassa tuolla syreenin takana, sitä ei näy nyt ollenkaan. Kukkelidekillä ja pönttö me ollaan positioitu tähän näin koko kesäksi. Meillähän oli, tai pönttöhän oli tosiaan mukana meidän 3 kuukauden reissussa. Ja selvisi kotiin asti, vaikka vähän jännitysnäytelmäksi alkoi mennä loppua kohden. Pönttöhän näyttää tältä puolen vähän hurjalta. Sitä piti vähän parsia kasaan, jotta se ei lähtenyt tälleen niin kuin leviämään tää seinä kokonaan pois tuolta paikaltaan, mutta pönttö ei lähde uudelle seikkailulle ennen kuin me ollaan uudelleen rakennettu se kokonaan, mutta me päätettiin, että se ei tule olemaan tämän vuoden projekti laisinkaan, vaan aikaisintaan ensi kesän projekti. Mutta hirveästi halutaan sen mukaan meidän ruskareissuun, että me jotain syyskuussa lähtee sitten pohjoiseen Kukkelilla, mutta ei ota pönttöä vielä tänä vuonna sitten sinne. Joo. Ja meillä on täällä hienot kastelusysteemit muuten täällä meidän kirsikkapuilla ja marjapensailla ja mansikkamaalla. Meillä kiertää täällä ympäri ämpäri joka puulle
letku ja sitten siellä letkussa on ton jutskan kohdalla reikä. Tuo jutska on siinä silleen, että se niinku vesi jää sitten tavallaan se ohjautuu, se jää ton alle se kaikki vesi jää tähän niinku juurelle ja sitten meillä on ajastimella toimii meidän kastelusysteemi. Se voi laittaa tunnin välein tai 12 tunnin välein tai vuorokauden välein kastelee tietyn aikaa ja se on tosi kätevä. Voitais mennä sitten käymään tuolla alpakkapuolella. Alpakkalaitumella, minne ei kyllä koskaan varmaan tule alpakoita. Me haaveiltiin alpakoista. Mut sitten, tai en mä tiedä, ehkä tulee joskus. Mut tuskin ihan lähivuosina, että se on semmonen niinku, ehkä yksi esimerkki semmosesta haaveesta, mitkä niinku, tai siitä, että niinku saa haaveilla vaikka ja mistä, mut sitten ne haaveet saa myös muuttua. Ja sitten kaikki ei ehkä koskaan toteudu ja kaikkeen ei koskaan kuulukaan toteutua tai tarvitse toteutua. Ja sitten jotkut on semmosia, että niistä niinku haaveilee ehkä ihan hirveästi. Ja sitten kun se ajatusta kypsyttelee ja elämä menee eteenpäin, niin sitten ehkä huomaa, että hei, toi on ihan ajatus, mutta ei se oikeasti ole semmoista, mitä mä haluan koskaan. Ja niin kuin tietyllä tapaa kyllä me haluttaisiin joskus enemmän eläimiä. Mä haluaisin ehkä niitä alpakoita, mä haluaisin hevosen. Mutta sitten samaan aikaan tiedän, että ei nyt ainakaan varmaan 10 vuoteen, koska sitten ne rajoittaa tosi paljon kuitenkin elämää ja niitä ei voi ottaa mukaan, kun me lähdetään kukkeloimaan ja kiertelemään maailmaa. Ja joo, vois hankkia jonkun hoitajan, mutta sekään ei ole niin yksinkertaista. Ja jos me voitettaisiin lotossa, niin sitten olisi eri asia, koska sitten voisi oikeasti niin palkata jonkun aina pitää niistä huolta tai viedä ne, niin kuin, että jos rahaa ei olisi kysymys, niin sittenhän me toteutettaisiin vaikka ja mitä. Mutta kyllähän niin raha. Vaikka me niin tehdään paljon asioita, vaikka meillä ei ole hirveästi rahaa, niin kyllä se totta kai silti rajoittaa ja sitten pitää niin valikoida tosi tarkkaan mitä tekee ja suunnitella tosi hyvin. Ja ei se ole niin tosiaankaan yksinkertaista. Että sitten me toteutetaan ne asiat, mitkä oikeasti niin tosi paljon halutaan toteuttaa. Joo. Tässä on meidän iso viinimarjapuska. Me ollaan jo poimittu suurin osa, mutta vähän siellä on vielä, jonkun verran olisi vielä poimittavaa. Nyt pitäisi keitellä mehuja. Täällä on karviaisia. Tää on meidän isoin karviaispuska. On kasvanut ihan sikana. Me ollaan itse tää tähän laitettu. On tosi hyvä. Ihan sika hyviä. Ja on meidän iso omenapuu. Sen omenat on erittäin pahoja, paitsi puput tykkää niistä tosi paljon, se on aika jännä. Ja ajattelin ehkä yrittää tehdä niistä mehua. Ja katsoa, että minkä makuista mehua siitä tulisi noista omenista. Ja sitten tuolla meillä on tämmönen pieni koristeomenapuu. Ja no joo, tää on hengissä pari tommosta. Tässä on yhteensä 4 koristeomenapuuta tällä puolella, niin 2 niistä on kuollut kokonaan toissa talvena. Ja tää me luultiin kuolleeksi, mutta se onkin sitten se kasvattu sitten uuden tuolta alun, niin se on hengissä. Me ei tiedä oikeastaan mikä ne tappoi. Samoin tuolla puolella 1 omenapuu kuoli. Tää on hauskan näköinen tää koristeomppu. Ja meitä vähän harmittaa, kun tänä vuonna me ei nähty meidän kirsikkapuiden kukkimista, mutta sitten me ollaan päätetty, että me oltiinkin niin pitkään just reissussa, että ensi vuonna jos mennään reissuun, niin me mennään vielä aikaisemmin, että me mennään jo maalis-huhtikuuksi ja sitten me halutaan olla koko touko-kesäkuu täällä kotona näkemässä, kun kirsikkapuut kukkii ja syreenit kukkii ja koko niin kuin kevät ja kesä puhkee. Täällä on meidän mansikkamaaa. Me saatiin 3 viikkoa mansikoita. Tuli tosi paljon. Musta tuntuu, että tuli ehkä, mä en sano, että tuliko vähemmän kuin viime vuonna. Tuli ehkä lukumäärällisesti yhtä paljon, mutta ne oli pienempiä. Varmaan koska meillä ei ollut, tää alkukesä oli aika kuiva ja sitten meillä ei ollut kasteluita päällä ennen kuin tietysti sitten kun me tultiin reissuista kotiin. Mutta oli ihan sika hyviä meidän omat mansikat. Syötiin kaikki, vähän sen pakastettiin ja jotain tehdä niistä kakkua meille vielä. Meitä juhlia vielä 3. kerran meidän hääpäivää, joka oli kesäkuussa.
nimittäin syömällä meidän omista mansikoista tehtyä kakkuja, tai siitä tulee mansikkolahkokakku. Mä laitan siihen viime vuonna kerättyjä hilloja, eli lakkoja myöskin, jotka meillä on ollut pakkasessa alla. Mulla on vähän maahan tippuneita. Taloihin on tässä. Odottaa vuoronsa. Talolla on kaikki hyvin. Loistavasti itse asiassa. Näin kävästettävässä. Markku ennen kuin me lähtiin reissuun, se laittoi tänne tupaan ja porstuaan pressut suojaamaan seiniä auringonvalolta. Me ei haluta, että auringonvalo haalistaa näitä tuvan seiniä eikä myöskään porstuaan, eli ton huoneen seiniä. Tykkäänkö tää kasvaa kaikkea täällä rossipohjassa. On tosi sepää. Täällä ei ole yhtään mitään hätää nytten vielä kenelläkään. Joo. Kenen kattoo puppusia napsaa? Niin joo, ja sit meillä on 2 tommoista omenaa, hyviä omenia tekeviä omenapuita täällä. Täällä on tulossa. Tää ei tehnyt niin paljon omenaa tää puu viime vuonna, mutta nyt se näyttää, että se on ihan sikana. Ja tää puu niinku kokoonsa nähden. Täällä on ihan mega iso määrä näitä. Sairaasti. Ne alkaa varmaan kohta olla. Tai en osaa sanoa, alkaako ne olla kohta niinku kypsiä. Ei ehkä vielä. Sikana leppäkerttyjä. Tossa on 2 ja tossa on 2. Ai niin, mun piti höpöttää sitä muuten. Siis meillä on täällä ihan hirveästi täällä meidän tontilla kaikki eri hyönteisiä ja pörriäisiä ja perhosia ja no ampiaisia on kyllä myös paljon. Ja ne ampiaiset tekee niinku pesiään välillä vähän semmoisiin hankaliin paikkoihin, kuten johonkin niinku puutavarapinoon. Ja sit kun siitä pitäisi ottaa puutavaraa, niin sit se onkin ampiaispesä ja ne on hyvin vihaisia. Niin se on niin hauskaa. Mut muuten siis. Muuten ne on ihania ja harmittomia, kunhan ne ei tekisi niinku pahoihin paikkoihin niitä pesiänsä. Ja sitten on sammakoita, rupikonnia, palokärki ollaan nähty, käpytikka. Tuolla on muuten yksi katkennut männynossa, joka on tuolla aitan päällä. Miten näkyykö se? Hassusti roikkuu tuolla. Ei aitan päällä, vaan tuolla aitan takana näkyy, vaan tuolla niinku aitan yläpuolella. Joo. Sitten on, me ollaan nähty vaskitsa pari kertaa. Nyt ei ole näkynyt onneksi kyitä. Me ollaan kerran löydetty kyykäärme, se taisi olla 2 vuotta sitten. Markku vei sen autolla useamman kilsan päähän, sitten hän sai muuttaa tonne Myrskylään päin. Ja sitten on, no täällä ympäristössähän on niinku, nähty ilveksiä ja villisikoja ja vaikka ja mitä, peuroja on täällä ja kaikenlaista, mutta me nähtiin 1 päivä, ja supikoiria siis on, niin me nähtiin muutama viikko sitten mäyrä. Me oltiin tässä meidän omassa pikkumetsässä. Istuttiin siellä, oli sillä, että alkoi jo pikkuhiljaa hämärtämään. Ja sitten me yhtäkkiä kuultiin, kun sieltä niin kuin lähestyi meitä joku semmoinen, niin kuin kuulosti, että se meni sillä niin kuin tum, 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 tum. Ja mä jotenkin aapistin, mä olin ihan varma, että se on villisika. Ja sitten mä nousin ylös ja Markku nousi seisomaan. Ja sitten me oltiin siellä niin kuin valmiina säikäyttää sitä. Ja sitten sieltä tuli seppä pieni mäyrä silleen niin töp, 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 töp. Ja se oli tosi hauska, se tuijotti maata.
Ja sitten se oli ihan muutaman metrin päässä meistä, niin sit Markku jotain sanoi sille jotain niinku moi tai jotain, ja sitten se pysähtyi ja nosti pään niinku katse, ja sitten se vasta näki meidät, että en mä tiedä, jos ei olisi Markku sanonut mitään tai minä, niin olisiko se niinku tullut vaan ihan meihin kiinni asti ennen kuin se olisi huomannut meidät. En osaa sanoa, ja sitten se oli tosi sympistä. Se vaan niinku, sit se tuijotti meitä, sitten se kääntyi ympäri ja kipitti muutaman metrin poispäin, ja sitten pysähtyi, ja sitten se kääntyi ja katsoi meitä, ja sitten se taas meni muutaman metrin niinku kauemmas poispäin meistä, ja se taas kääntyi ja tuijotti meitä. Se oli jotenkin tosi hämmentynyt, ja ihan kuin se olisi ollut silleen, että mitä ihmettä, että joku niinku ihminen täällä meidän mettässä, kun me siis tosi harvoin käydään tuossa meidän, vaikka se on ihan tuossa vieressä tää meidän metsä, mutta se on tämän meidän aidatun pihan ulkopuolella, niin me tosi harvoin mennään sinne kävelemään. Niin hän oli ilmeisesti hämmentynyt siitä, että me olemme siellä hänen metsässänsä. Joo. Se oli tosi sepä. Ja on ihanaa, kun täällä on paljon kaikkia villieläimiä, vaikka sitten toki siinäkin on oma vastapuolensa, että joku eläin oli syönyt naapurin yhden kanan ja tiput myös tässä kesällä. Niin ehkä se on ollut se samainen mäyrä tai joku muu peto, mutta samoin yksi paikallinen kissa on just hävinnyt tänä vuonna ja näin, et se on tosi surullista. Mut niin, piti käydä katsomassa pupusia.